niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinan taivaasta. Ja tää tarina meni silleen, että ihan aikojen alussa, kun Jumala loi taivaan ja maan, niin Jumala loi taivaan ja maan lisäksi kans näille kaikille olennoille, jotka täällä taivaassa ja maassa eli, niin tämmösen kohtalon. Ja näitä kohtaloit säilytettiin tämmöisessä taivaan pankissa. Ja ne oli ollut siellä miljardeja vuosia, ja Jumala oli silloin aikojen alussa kirjoittanut sinne, että mitä näille ihmisille ja näille taivaassakin oleville olennoille tulee tapahtumaan koko niin kuin periaatteessa maailman loppuun niin kuin asti. Se oli määritellyt kaiken niin kuin etukäteen, ja sitten se oli laittanut ne olennot elämään tänne. Ja näitä kohtaloita säilytettiin siellä taivaassa sitten, että mikään tommonen maallinen hapatus ei sitten pääsisi näitä kohtaloita niinku tärvelemään. Mutta joka tapauksessa sitten oli maassa oli semmosia velhoja. Ja nämä velhot oli niinku ajatellut tälleen, että ne haluaa nousta niinku maailman niinku herruuteen. Ja ne oli tajunnut, että on olemassa tämmönen juttu kuin kohtalo. Ja ne oli ruvennut miettimään sitä, että voisikohan näitä ihmisten kohtaloita niinku muuttaa. Että voisikohan näitä niinku jotenkin hallita. Ja sitten kävi silleen, että nämä velhot, jotka oli jo aikaisemmin niin käyskennellyt semmoisessa toisessa todellisuudessa, jota kutsuttiin ääreistodellisuudeksi, johon ne meni semmoisten rukoussalien kautta. Ne ei siis ollut mitään kristittyjä nämä velhot, vaan ne oli kaikki vähän semmoisia toisin ajattelijoita. Ja kun siihen rukoussaliin astuttiin niin kuin sisälle, niin siinä oli semmoinen järjestelmä, että kaikkien piti jättää omat niin kuin uskomuksensa siihen semmoiseen juttuun, johon ne uskomukset laitettiin sitten. Ja sitten sen jälkeen ne velhot astui semmoisen sakkilautalattian niin kuin tavallaan päälle. Ja sitten kun ne oli siinä sakkilautalattian päällä, niin niiden kaikkien tietoisuudet siirtyi semmoiseen toiseen ulottuvuuteen tai toiseen todellisuuteen, ja sitä kutsuttiin ääreistodellisuudeksi. Ja sitten se oli silleen, että jos ne liikkuu esimerkiksi ääreistodellisuudessa, jossa liikuttiin semmoisella taikapyörällä, joka siis on semmoinen niin kuin semmoinen käytännössä, siinä on yksi pyörä, sitten siinä on semmoinen istuin, ja sitten siihen ammennetaan omaa taikavoimaa, millä se pyörä silleen pyörii. Niin ne velhot käyskenteli siellä todellisuudessa, ja siellä todellisuudessa ne pystyi rakentamaan semmoisia, niitä sanottiin looseiksi. Niin ne pystyi rakentamaan sellaisia, joiden avulla ne pystyi periaatteessa matkustamaan ajassa ja avaruudessa, tavallisessa ajassa ja avaruudessa, mihin tahansa. Ja ne jossain vaiheessa hoksas, että ne pystyy menemään myös taivaaseen sieltä. Ja ne tajus sen, että ne periaatteessa voisi suorittaa semmoisen niin kuin mission, jossa ne yrittää saada näitä ihmisten niin kuin tavallaan kohtaloita itselleen sieltä taivaasta. Ja sitten ne yritti sitä, ja ne onnistui pääsee sinne taivaaseen, sinne taivaan pankkiin, missä ne kohtalot oli. Ja sitten sen jälkeen, kun ne sai niitä itsellensä kahmittua siitä jonkun verran, niin sitten just siinä vaiheessa, kun ne oli palaamassa takaisin sinne ääreistodellisuuteen, niin sitten ne semmoiset suojelusenkelijutut, jotka oli laitettu niinku puolustaa sitä, niin sitten ne hyökkäs niitä kimppuun ja yritti saada niitä kiinni silleen. Mutta sitten siinä kävi silleen, että yksi niistä velhoista ei ehtinyt pakoon sinne ääreistodellisuuteen takaisin, semmoisen portin kautta, minkä ne oli luonut se ääreistodellisuuden kautta. Se ei ehtinyt pakoon, ja sitten yksi niistä enkeleistä jäi niinku jumiin sinne ääreistodellisuuteen sitten. Ja tätä enkeliä sitten kutsuttiin eksyneeksi enkeliksi, koska ne velhot ajatteli ensin, että ne niinku korventaa sen niinku niiden niillä tulitaijoilla, mutta sitten kun se oli sellainen vähän yksinkertainen tyyppi, että se vaan sanoi niille silleen, että varastaminen on väärin, että ei tolleen saa varastaa, ja silleen, että kun se vaikutti silleen vähän yksinkertaiselta, niin sitten tuli niiden semmoinen kaveri silleen, ja
näin, ja sitten ne opetti sille kaikenlaista. Mutta joka tapauksessa sitten kun Jumala sai kuulla tästä, että jotain kohtaloita on niin kuin hävinnyt taivaasta, niin se oli mielenkiintoista sitten, kun Jumala ei ollut ikinä kertonut tätä, niin kuin, että miten nämä kohtalot oikeasti toimii, niin näille taivaan asukeille. Kun kohtalot toimii oikeasti silleen, että jos sille kohtalolle esimerkiksi käy jotain, niin sen ihmisen tilalle siinä todellisuudessa, missä se elää, niin tulee vaan semmoinen musta aukko. Siis se on silleen, että siihen ei tule mitään niin kuin tyhjyyttä, vaan siihen tulee niin kuin semmoinen musta aukko, semmoinen, niin kuin, millä on niin kuin gravitaatiota. Ja se olikin aika vittumainen homma siinä vaiheessa, kun yksi niistä velhoista huomasi, että yksi niistä kohtaloista, mitä ne onnistu viemään sieltä taivaasta, niin kuului jollekin sen semmoiselle vihamiehelle. Ja sitten se päätti, että se polttaa sen kohtalon. Ja niin se tekikin. Ja sitten siinä kävi silleen, että syntyi semmoinen musta aukko. Ja se tyyppi sattui olemaan sillä hetkellä just jossain, no se oli jossain vaikka jossain, se oli vaikka jossain koulussa. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se oli siellä koulussa, niin sitten yhtäkkiä siihen sen paikalle syntyi semmoinen musta aukko. Koko se luokka, huone ja kaikki ne pulpetit ja muut, niin menee sinne mustaan aukkoon ja silleen. Jotkut yrittää pitää niinku rystyset valkoisena kiinni jostain verhosta tai jotain muuta, mutta ne vaan menee sinne ja silleen. Ja tätä rupesi tapahtumaan sitten niinku tavallaan enemmänkin. Ja tuossa vaiheessa Jumala rupesi miettimään, että olikohan tämä nyt sitten niin hyvä idea sitten niinku järjestää tämä näin, mutta ei se keksinyt siinä vaiheessa, kun se teki juttua, niin mitään muuta tapaa. Joten tässä oli tarina tavallaan kohtaloista ja siitä, että miten ne toimii. Kiitos.